Psykiatriassa jos missä täytyy kyetä ottamaan potilas huomioon niin bio, psyko kuin sosiaalisesti näistä kaikista perspektiiveistä. Se on se, mikä tekee psykiatriasta todella niin kuin erityistä, koska jokaisen potilaan kohdalla se tarina ja hoitokin on aina erilaista. Nyt kun mä oon paljon hoitanut ADHD:ta, niin sehän on tosi kiitollinen sille hoidolle, että ihmiset on kärsinyt näistä ongelmista koko elämänsä. Me aloittaa näille ihmisille lääkkeet ja huomaa, että ei hitto, nythän tämä elämä lähti aivan uudella tavalla käyntiin. No onhan se niin kuin kivaa. HUS-psykiatria on ollut niin kuin edelläkävijä tässä psykiatrian erikoislääkärikoulutuksessa tai oikeastaan erikoislääkärikoulutuksessa ylipäätänsä. Meillä on jo vuodesta 2012 saakka esimerkiksi ollut ihan systemaattinen pedagoginen koulutus kaikille meidän erikoislääkäreille, jotka ohjaa erikoistuvia lääkäreitä. Meillä oli tosi hyvä perehdytys. Harvoin niin lääkärien työskennellessä törmää oikeasti tämmöiseen hyvään perehdytykseen. Ja sitten on säännölliset työnohjaukset erikoislääkärin kanssa viikoittain, että käydään läpi, jos tulee jotain kysyttävää näistä. Mä oon ylpeä siitä, että täällä hoito perustuu näyttöön. Ja siitä, että ihmiset, jotka on HUS-psykiatriassa töissä, ovat sitoutuneita työhönsä ja potilaisiin. Ja HUS-psykiatriassa on äärimmäisen mukava olla töissä, koska täällä on erinomaisia työkavereita. Mun mielestä on mukavaa, kun on tässä joutunut työn puolesta miettimään, että miten ihmiset ajattelee ja miten ihmisten kanssa tulee olla. Mä tiesin 16-vuotiaana, että haluan psykiatriksi ja edelleen ajattelen tänä päivänä, että mulla on maailman hienoin ja mielenkiintoisin ammatti.